iloinen kyyri. Isossa pöydässä isot puolueet. Miltä tämä, Paavo, sinusta näyttää? Missä se kuva näkyy? No se kuva näkyy tuossa nyt. Tuolla screenillä. Sinä istut siinä sivussa ja isossa pöydässä istuvat Timo Soini, Sipilä, Katainen, Urpilainen. No, istut siinä sivussa? No, sitä voi kysyä ennen muuta Timo Soinilta, että sote-ratkaisu oli meille ja asiat varmaan suurimman osalle puolueista tärkeimpiä, mutta joillekin on se, että miltä asiat näyttää. Eikä niin haluaisin istua tuossa keskellä, niinkö? No näin se vähän taisi olla. Näin se taisi olla, että pantiin siihen istumaan. Meillä oli tärkeintä, että saatiin asiaa eteenpäin, ei niin väliä, että jos joku haluaa nyt istua keskellä. Lyhyt analyysi Backman viimeisenä. Onko tämä nyt se tapa, millä tehdään politiikkaa tulevaisuudessa? Te isot istutte ja pienet jää pois hallituksessa. Ei ole kyllä. Kaikki puolueet on, niin kuin sanoin alussa, omilla eväillä näissä sekä neuvotteluissa, ratkaisuissa ja sotessa. Onneksi kaikki puolueet tuli yhteisissä talkoissa mukana. Okei. Kansa päättää, vaalit on edessä. Seuraava kerran eurovaalit kohta. Kiitoksia, hyvät herrat. Mielenkiintoisia keskustelusta ja hyvät kiitoksia katsojat. Muistakaa huomenna taas Pressiklubi 8:00 ja A-studio 9:00. Eipä hei.